Ja Cosmonauts, olkaa hyvä. Kiitoksia, Laika. Kiitos. Ihan ensimmäiseksi kysyä, että tässä kun tätä musiikkia kuuntelee ja teidän levyäkin aikaisemmin, niin kun nuoret kaverit haluaa rockistaroiksi, niin missä vaiheessa syntyi päätös ruveta tekemään tällaista musiikkia? Se ei varmaan ollut ihan itsestäänselvää alusta asti. No ei ehkä just tällaista. Tää nyt on 10 vuoden tulos, että tämmösiä meistä on tullut 10 vuodessa. Me oltiin varmaan vähän alkeellisempia vielä tästä jopa, jos milloin mahdollista. Milloin te keksitte, että esimerkiksi laulaa ollenkaan biisessä? 10 vuotta sitten. Se on keksitty joo kyllä, aika varhaisessa vaiheessa. Ja tämä uusi levy on monella tapaa aika erilainen ja merkittävä tietysti se, että se on myös isommalle levyyhtiölle. Missä vaiheessa muodostui tämä päätös sitten vaihtaa sinne
isompaan? Meillä tuli tämmöinen mahdollisuus useitten yhteensattumien ja yhteistöiden tuloksena oikeastaan. Ja noi pienet levyyhtiöt... Ne on ollut hyviä. Ne on ollut hyviä tähän asti, mutta ehkä tuli vähän semmoinen... Siitä tulee raja vastaan jossain vaiheessa, että meidän kanssa tekee työtä, niin isommat resurssit on... Ne tarjoaa mahdollisuuksia, niin sitä täytyy kokeilla. Onko Yhdysvallat tällä hetkellä selkeästi teidän päämarkkina-alue tai se, mihin te tähtäätte? No siellä me ollaan varmaan tehty kaikkein eniten keikkoja ja hääritty. Tietysti sinne mahtuu sitä tavaraa. Aivan. Kyllä, mutta kyllä siellä on aika hyvä maaperä, että kyllä sinne yritetään. Niin. Te olette yksi niistä yhteistyöiden kohdalla tosiaan nyt muutama viime vuoden aikana, niin joka kerta mainittu se, että ollaan ulkomailla tekemässä duunia ja kohta mennään läpi. Niin alkaako tämä kiusaamaan jossain vaiheessa ja mitä on niin kuin itse asiassa tapahtunut näiden vuosien aikana siellä? No on toi vähän tuommoista suomalaisten ylikorostunutta niin kuin kansainvälisyyshakuisuutta. En tiedä, aivan, mistä se sitten kumpuaa, mutta voihan siellä tehdä musiikkia niin kuin ihan niin eihän se on ihmeellistä. Markkinat on isommat, että jos käy hyvä tsägä ja kaikki loksahtaa, niin totta kai sitten siellä on paljon suuremmat mahdollisuudet sitten netota siitä, jos kaikki ajattelee, että se julkisuus ja raha on kaikki kaikessa. Mutta siellä on ainakin ollut hyvä yleisö, arvostava yleisö, joka tuntee ja perehtyy musaa ja tykkää hyvästä meiningistä. No, tämä on nyt jo teidän viides levy ja nyt on tosiaan sitten isompi diili siellä, niin onko missään vaiheessa ollut sellaista fiilistä, että nyt olisi vähän niin kuin pakko sitten tapahtua jotain suurta, että onko teillä ollut tässä jotain ylimääräisiä paineita? Ei oikeastaan varmaan muita paineita kuin mitä se toi, että päätettiin, että kaikki kappaleet on tällä levyllä omia. Niin tässä on tapahtunut muutakin uutta sitten, että uusia biisintekijöitä on myös tämä levyyhtiö. Joo, me ollaan nyt kaikki orkesterin jäsenet tehty kappaleita levylle asti, että se varmasti muuttaa ainakin niin kuin henkisellä puolella tätä meininkiä. Se on ollut kaikille varmaan hyvä, että nyt joka ukko on tässä. Ja sitten tietysti kun on kysymys instrumentaalimusiikista ja Yhdysvalloista samaan aikaan ja vielä oli tämä Pulp Fiction-homma, että oltiin lähellä päästä jopa Tarantinon elokuvan soundtrackille, niin nyt olette kuitenkin ollut esimerkiksi Flipper elokuvaan tekemässä musiikkia. Minkälaista se on teidän duunia niissä kuvioissa? No se oli vähän semmoinen hektinen aikataulu. Avaimet käteen instant-projekti piti olla eilen pohjalta. Että. Onko teillä tähtäimessä muuten teidän elokuvien musiikkia? Ilman muuta, tuossa on sitä albumille juuri ne tehty, että sen leffat saada vaan, niin se on ihan valmista leffakamaa. Joo, puutu kuin elokuvat. 13 biisiä. Niin just. All right, ei muuta kuin onnea ja toivottavasti... Kiitos, sitä aina tarvitaan. Tähtien sodissa sitten laikan musaa. Kiitos. Kiitos.